Rakkaudella jätetty perintö. Swedish Death Cleaning ja Estate Harmony kulkevat käsi kädessä. Mitä on Swedish Death Cleaning? Tietoinen tapa lajitella ja karsia tavaroita. Lahja vapaudesta ja selkeydestä itsellesi. Lahja helpotuksesta ja järjestyksestä niille, jotka jäävät. Elä vähemmällä. Säilytä se, millä on merkitys. Säästä läheisesi tunne- ja käytännön kuormalta. Luo tietoisesti tilaa elämälle. Mitä tapahtuu karsinnan jälkeen? Vaikka siivoat, merkityksellisiä esineitä jää. Muistoesineitä. Huonekaluja. Taidetta ja perintökalleuksia. Kokoelmia. Nämä tulee silti jakaa oikeudenmukaisesti. Tässä auttaa Estate Harmony. Ilmainen selainpohjainen alusta, jolla järjestät kodin esineet visuaalisesti. Annetaan perheen arvottaa ja valita reilusti. Vältetään ristiriitoja ja lisätään läpinäkyvyyttä. Tuodaan rauha ja sopu perinnön viimeiseen vaiheeseen. Täysi perintö. Karsi. Swedish Death Cleaning. Rauha sinulle. Reilu jako. Estate Harmony. Rauha heille. Estate Harmony antaa vapauden nyt ja reiluuden perheellesi myöhemmin. Aloita tänään Swedish Death Cleaning Estate Harmonyn avulla oikeudenmukaisuutta kaikille. Kokeile ilmaiseksi Estate Harmony för Home Division Simplified Lovable App.